Täällä me ollaan keskellä palmupuita. Filippiini, reilun kaupan kookosöljyn yhden tuottajan, yhden farmerin mestoilla. Ja aika huikea fiilis. Mitä sanoo Lassi? Kyllä on niinku jengi fiilistelee sitä mitä ne tekee ja ne oikeesti haluaa tehdä kookosöljyä. Ja näkee jo tästä ympäristössäkin, että miten paljon ne kunnioittaa tää luontoa. Ja se, että se on niinku, se on ympäristöystävällisesti kestävän kehityksen mukaan tuotettu. Plus sit totta kai, mitä tää niinku reilun kaupan sertifiointi ja meidän kumppani tekee täällä. Asentaa aurinkopaneeleita, tekee porakaivoja, että ne saa puhdasta juomavettä. Jesi istuttamaan puita, mistä nää saa elantoa. Tavallaan kouluttaa sellaista asiasta, jotka vaan ihan oikeesti tekee näistä yhteisöistä paljon terveempiä. Ja tossa kun kattelee mitalleja seinillä, että kun tämänkin perheen lapset on pystynyt lukemaan. Täällä ei ole niinku valoa. Ja nyt tää on aurinkopaneeleiden ansiosta, tai saat 8 tuntia valoa, niin lapset pystyy opiskelemaan ja koulun menestys näkyy seinällä, niin se on aika makeeta. Kyllä, ja sitten toinen aika iso juttu on, niin nää tukee paljon. Muun muassa istuttaa banaanipuita, kookospuita, tekee tämmösiä niin kuin nuoria istutuksia, jota sitten lisätään tänne ympäristön olemassa olevan maahan sekä puuta, mitä kasvatetaan sitten hakkeeksi ja polttopuksi, mitä myydään taas muualle. Et se ei ole vaan niinku yhden kropin varassa, vaan että sitten on muutakin kuin pelkästään se koukos. Ja koulutarvikkeita ja siis ihan koulun supportaamista ihan rahallisesti, että ihmiset pääsee yhteisöstä saamaan koulutusta ja sitä kautta taas sitten kehittämään kaikkia. Aika makea fiilis. Kyllä. Joo, en mä tiedä mitä muuta tässä taustalla on. Taustalla farmeri talo. Kyllä. Ja itse farmeri ja perheinen.